Roihupellon skeittiparkin tilanne kiinnostaa varmasti ihmisiä. Missä siellä parkilla nyt mennään? Mennään siinä, että viime viikolla oli katselmus, jossa oli osallisena Lujatalo. Herrat oli asiantuntijan roolissa ja tilaaja kaupunki ja sitten se suunnittelufirma. Miltä siellä parkilla näytti? Näytti paljon paremmalta kuin kuvista oli viimeksi nähnyt, mutta oli vielä aika paljon korjattavaa. Tässä esimerkiksi yksi kuva, kaari vähän valahtanut maan sisällä ja toi pelti sitten oli vääntynyt suoraksi ja oli sitten aikamoinen töyssy. Tällaisia asioita siellä oli muutamia. Metallit oli hitsaamatta toisiinsa kiinni. Flatissa oli aikamoisia kaatoja vähän rouheessa kunnossa. Asioita, mitä ei pitäisi olla. Ja se ei pitäisi olla rosterimetallejakaan, mutta niitäkin oli jokaisessa kulmassa. Nehän on siis standardin vastaisia ne metallit. Mitäs tälle parkille sitten tehdään? No valitettavasti tässä vaiheessa että ei enää voi räjäyttää, tai ainahan voi räjäyttää paikat, mutta siihen ei ole rahoitusta. Niin korjataan nyt mahdollisimman hyvin ne jäljet, mitä siellä on tehty. Tarkoittaa käytännössä ne isoimmat viat kuntoon ja se flätti kuntoon ja sitten katsotaan jatkossa, että jos saadaan torpattua nämä hankkeet kokonaan. Niin, se varmaan nyt kiinnostaa ihmisiä suuresti, että onko näitä tämän tyyppisiä tasoisia parkkeja tulossa lisää. Toivottavasti ei, ja hyvänä uutisena ainakin se, että katsoin viimeksi tuolta Palabetonin sivuilta, niin Pala Skate-tuoteperhe on kadonnut sieltä sivuilta täysin, että toivottavasti siellä on niinku into loppunut. Ehkä tähän on palannut liikaa rahaa ja tähän showhun ja se tuotteet on vedetty pois myynnistä. Eli taas kerran sormet ristiin. Sormet ristiin.